moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Tänään on sunnuntai ja mulla on tänäänkin iltavuoro ja mulla on tänäänkin semmonen kunnianhimoinen yritys saada vlogi tehtyä. Eli joo, tosiaan mä oon menossa iltavuoroon, kello on 10 ja siis jestas, mulla on 4 vlogia tullut putkeen, siis peräkkäisenä päivinä jo YouTubeen. Nyt on vähän semmoinen fiilis, että tekee mieli saisi se 5:skin sinne putkeen. Se on sitten eri asia, että jaksaako näitä kukaan katsoa näitä, kun joka päivä tekee videoita, mutta ainakin tää on kivaa. Mies lähti käymään Almankaan lenkillä. Mun pitäisi tässä paketoida Nellan lahja. Ja siellä se meni. Ja sit mä ajattelin, että mä voisin pikkasen tässä siistiä paikkoja. Mut tervetuloa mukaan meidän sunnuntaipäivään. Moi tytö. Moi. Moi Kiia. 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 Moi. Moi. Sano moi. Sitten täällä on ollut näköjään hyvät leikit, niin nyt sitten Kiia ja Nella, niin saatte pistää tän huoneen kuntoon, niin äiti menee... Moi! Moi! Niin äiti menee laittamaan tuolta tätä puolta kuntoon. Lunta on tullut viime yön aikana ihan hirveästi lisää. Siis eilen näytti jo tuo keli siltä, että se sulaa ihan justiin tuo lumi. Tai siis oli jo aika hyvin sulanutkin, mutta niin mä oon ihan valkoisena taas. Mä ehkä vähän huolestuttaa toi tietilanne. Mä oon tosiaan menossa iltavuoroon ja näyttää noi kadut niin kuin siltä, että ne on ihan lumeessa. No, toivotaan, että ne kerkee sulaa kahteen mennessä. Ei saa avata. Ja silmä kiinni. Onko silmä kiinni? Onko silmä kiinni? Saa avata. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea Nella. Paljon onnea vaan. Hip hip. Hip hip, hurraa! Uiko hieno kortti, näytä. Kiitoksia. Vautsi, katsotaas mitä täällä lukee. Iloiset tutsittelut. Ei, siellä lukee, että paljon onnea Nella tee Kiia, äiti ja iskä. Ai niin joo, voi me unohdettiin. Ketsuppia! Meidän pitäähän taas olla ketsuppia, voi voi että. Mitä ne oli? No, Baby Burnille uikkarit ja kollegepuku. Se sai uusia vaatteita. Et sä saa
katsoa. Mä tiiän. Mitä siinä oli? Kerro sen ky. Jääkaappi! No silleen, mä haluaisin se kerrossaan. Niinkö? Sitten kerrossaan. Me otetaan koko se puutalo. Siellä meni tuolla tikkaa. Mitä paljon? Siellä ei pitää tulla tikkaa. Äiti on tuolla niitä ruokiakin lisää. Äiti. Joo. Äiti, kato just se... Se pitää panna noin päin. Oh. Kato, mikä on tosta se näyttää. Ui juma, täällä on kananmunia. Täällä on kananmunia. Oh. Sitten tässä on tämmösiä. Tässä on sitten jätskiä. No, tää on tällainen. Mikä saa tälleen? Ja tässä onkin, kato, kaksi. Tää varmaan niinku... liimaton. Eikö nyt pitää... Eikö tähän? Ei tähän yhteen kirjaan. Ei mitään väliä. Tähän tulee ainakin tällainen. Se on tämmönen nalu. Tää on tämmönen nalleen täältä. Eikö tää on uraalapen nalu? Äiti, nyt mä panin täältä tänne ihan purkkiin. Sitten täällä on aika paljon kananmunia. No niin on. Sitten katsotaan, nää on jätskejä. Oh. Te saatte jätskejä. Joo. Ja sitten tonne tulee... Sitten porkkanat tonne. Ääk! Mikäs se hinta? Älä tippu. Sitten tohon tulee... Vau, onpa hienot vaatteet nyt vauvalla. Coolit. Ja sitten... Tulee. Sitten sillä on vielä uikkarit. Äiti, mä voisin mennä tänään kylpillä kahvia. No sä voit varmaan mennä. Mihinköhän nää laittaa, äiti? Mä oon tähän. Nyt mulla on kaksi tämmöstä. Nyt meillä on joku kymppi. Ai ei, mikä loppu? No meillä on kaksi. Saa mulla on lisää joskus jäs. Huomenna. Hippa hitti ensimmäisenä kerralla. Tässä. Mut äiti. No. Ostettiin ne lalliketsuppia. Oliko ne lalliketsuppia? Oli. No siellä oli ketsuppia. Ketsuppia! Ja aina tälleen. Paipäätä uuni! Uuni! Syrämmällä. No niin, kello on kohta kaksi. Mä lähden töihin. Heippa! Heippa! Nyt äiti pitää lähteä töihin. Almaa tulin käyttää vielä tässä iltapissillä ja sitten me lähdetään nukkumaan. Kello on varmaan kohta jotain lähemmäksi 11 ja aamulla pitää olla jo ennen 7 toimistolla, niin täytyy lähteä lepäämään. Mut kiitos tosi paljon, jos jaksoit katsoa tämän videon. Jos jaksoit katsoa, niin heitä peukku ylös. Ja hei vitsi, tyypit. Mä en ymmärrä. Teitä on 10 000. 10 000! Aika siistiä. Kiitos joka ikiselle, joka on tilannut tämän mun kanavan. Kiitos. Mut hei, nyt Alma, lähdetäänpä sisälle. Nyt pitää päästä nukkumaan. Mutta kiitos kun katsoit. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!